kivet sitten läpi torpedomerkku, eli hän ei paljon miettiä silloin, kun tulee sen. Sit on nähty ihan tarpeeksi nyt pilveä, ukonilmaa ja räntääkin tuli tänään, että laitan nyt siihen nyt se aurinko mollottamaan. Joo, vaimo laittukin äsken viestiä, että alloskin on suljettu. Tää allos oli eilen vielä avoinna ja tätä piti mennä tänään, mutta konettehan oli jo eilen suljettu, senhän tiesi, kun sateenleisö on niin korkealla, korkeimpia kohtia. Sitten on tämä Säiselle oli suljettu, Italian kautta en lähde ajamaan, se on niin tuttu reitti. Mut allos oli nyt mennyt kiinni. Eli ei muuta kuin lähde kiertämään takaisin sinne, mistä tulit, ja täältä jostain etitään sitten reikä. Näin se vain menee, valitettavasti. Meillä nyt enää tänne mitään vesitippoja, tai no ei sen tuossa nyt ehkä haittaa, kun tälle olisi tarkoitus niinkä lähestyä tuonne loppukarton tehdä sitten ja laskua. Mä en näistä ota sinne. Joo, tässä on tämä sama tuttu kone, että mikähän se oli, joku Potets. Joskus mä olin kiinnostunut näistä, niin kattelin nämä konemallit ja tyypit. Ja tiesin kaikki, melkein valmistusmäärät ja kaikki. Tämähän ei ole taistelu ottanut osaa millään lailla, eli tämä on myöhemmin tehty kone muutenkin. Ihan siinä 70-luvun vehkeitä näin. Särkeneet vähän vaan, ei ole metsät oikein niin kuin hoitanut hommia oikein. Vaanko sitten kuljetuksen yhteydessä sitten tähän muistomerkki paikalle. No tuossahan tuo taulu lukeekin. Mä voin käydä siihen vielä tsiikaa, mitä mikä se oli, mutta joku Potetsi tää nyt oli. Ei, ihan tämmönen yhteiskone. Ei mikään action homma. Täällähän se sanoo, että Lapelle. Tässä on ihan tämä, joo. Tässä on. No, ei sillä mitään väliä mikään. Thank you.
Joo, että takaisin piti lähteä nyt samaa tieuraa tuonne Vincenttiin asti, eli Col de l'Arche, se oli nyt sitten suljettu, niin kuin kuvastakin varmaan näitte, ja onhan tässä nyt keliä ajella. Nyt saa joku se 200 kilometriä vähän vajaa, että täytyy nyt koittaa keksiä sitten, mitä tässä kehittelee, että meneekö nyt sitten piitsille vaikka sitten uimaa tai jotain, mutta ilta 8:00 se oli pyörän palautus, että toki aikaisemminhan voi viiä, mutta ei viittis ihan suotta. Mutta suotta sitä nyt tietysti panttaakaan sitä pyörää itsellään, että Nitsassa tänään tietysti oli se semmonen muistopäiväkin, kun se oli se yksi terroristi tai mikä hemmosen ajoi sillä kuorma-autolla sinne väkijoukkoon, niin ne tänään sitten käypi siellä muistelemassa niitä menehtyneitä, että sinne viedään niitä kukkia ja pehmonalle ja kaikkea mitä sinne on nyt jo kasattu. No, täytyy tässä miettiä, mitä tässä kehittää sitten tälle päivälle. Jotain voisi tehdä.
Joo, ja tässäkin niin kuin nähdään tää homma, että vaikka tää käy mikään korkea, että vähän päälle tonnin, niin kyllähän tääkin ihan mukavan näyttävä on sitten, kun on sopiva keli. Tämmönen syksyinen ja usvaa ja sumua ja välillä ei näe mitään ja havunneulasia on tiellä ja lehtiä ja tälleen, että aurinko lämmittää. Nyt on 10 taas temperature. Kyllähän nämä nyt tukikkohammaisevat voittaa tietysti Itikkakosken. Tuollakin tuommoista laavajuttua tai tuommoista tuliperäistä maaperää, niin kuin näette sinne kotistudioon. Näin ne päivät vaihtuu. Eilen mä olin ihan rättimärkä, siis vaikka tää on vedenpitävä takki tää. Ja poltin housut on vedenpitävät kans, kun erillinen kalvo, niin ja hanskat ja kengät lähes vedenpitävät, niin aivan rättimärkä. Ja tuliliivi oli kans märkä, mutta onneksi oli kuuma. Joo. Pitäis vielä osata alastalta jostain ja niin sitten mennään Itsan rannoille. Paistattelee päivää, kun ei muuta keksi vaikka. Mut kiva, kun on taas pysynyt kanavalla. Ties miten monennen kerran. Täällä tämmöstä Tekojärven pintaakin sitten, eli on vähän niinkö tämmöstä keinotekoista tehty patohommia tässä näin ja tälleen, että saavat sitten sähkövoimaa. Uusiutuvaa. Mikäpä siinä. Oli aamupala vähän heikko siellä isossa hotellissa, Hotelli Grand. Se mikään Grand ollut No, ei ollut vaivautunut, kun minä ja kaksi muuta asiakasta oltiin vaan siinä. Siinä oli patongin puolikas pantu 3 osaa ja sitten yksi croissantti. Et ei niillä pitkästi pötkitä. Sitä naturelle jogurttia tietysti olisi ollut, mutta en mä sitä välitä. Ja mitään hedelmiä ei ollut eikä tälleen. Taisi olla kallein hotelli, mitä tällä reissulla, ja surkein aamiainen. Että ei me aina tasaan nää hommat. Mutta ei mitään, keskitytään nyt näihin positiivisiin asioihin. Elikkä vesi on lämmintä ja varmaan tarkenee uija ja aurinko paistaa ja vaatteet on kuivat. Mahtavaa mutkatietä äsken oli tuossa, varmaan huomasitte, pääs vähän viilistelemään siinä ja tälleen, että arvaa nyt ajaa, kun ei ole märkää neulosta tiellä taas, eikä lehtiä, eikä niin muutenkaan se ei ole märkä. Niin kelepaa ajella. Mutta jatketaan tästä. Joo, ihan pikkunen pudotus ei tonne ollutkaan sitten, että vaikea arvioida, mutta on tästä nyt ainakin 128 metriä. 128,4.
Joo. Ja kun ei sillä lemme, jolla ollut ruskaa, niin piti tulla tänne kahtoon sitten. Täällä on vähän parempaa tää ruskahomma. Vai mitä studiojoukkue taas on mieltä? Eikö tässä vähän ruskan merkkejä niin kuin olisi? Yritystä.